kai tuo kanto sit samalla kohti lähettiin. Sillä on lukkolaita ja suora linja tässä. Tää on tässä suora linja. Tää varmaan muuta kun laskee tänne. Aika turhaa siihen on. Se vanhat kalliit. Menee se sitten. Toinen laita. Tää toiseen laita. Ja katso se ojaa, kato. Eikö se lähtenyt vasemmalle se reitti tuossa?